Ensiksi kuunnellaan, mitä Anssi selittää. Mitä sanaa Anssi selittää? Eli mitä? Mitä Anssi kelaa? Niin. Okei, olkaa tarkkoina. Sellainen, jolla voi kuljettaa ihan mitä vaan, jakkaa tai soraa tai semmoista. Ja pahikset? Kottikärry. Oikein! Se oli heti arvattu! Hyvä, hyvä. Pahikset veti 1 pisteen. Eetu, laitapa teille piste. Näin, Anssin selitys upposi heti. Ja seuraavaksi Jennin ja Janniinan selitys. Mistä sanasta on kyse? Suomessa saattaa olla niinku pore tällaisia, ne on tosi kiva. Meillä on sellainen. Niin on. Ja Ahaa, painajaiset. poreallas. Ei. Sä oot oikeilla jäljillä, mutta se sana tarkasti, mitä haetaan, niin ei ole pore allas. Se sanoi, se on pore sellaisia. Mikä on kylpyhuoneessa? Joo, yleensäkin. Okei, pahikset. Kylpyamme. Kylpyamme. Oikein! Oikein hyvä! Toinen piste. Kylpyamme. Jenni ja Janniina jatkaa selityksiä. Nyt tulee 3. sanaselitys. Mistä sanasta on kyse? Vanhemmat on tappanut 1 kissaeläin. Juu, älä kerro enempää, se on liian helppo sitten. No, kun silloin semmonen, voisiko sanoa naisystävä, joka luuli sitä aluksi joksikin ihan hulluksi ajaksi. No ei ihan ehkä, mutta... Ja sitten se nainen on hirveän hyvä piirtää. Ja ainakin siinä ohjelmassa. Ja sitten ainakin siinä videossa, niin se isä on semmoinen tieteilijäpappa. Niin sitten niitä seuraa semmoinen äijä. Ja ne etsii gorilloja. Ja nämä gorillat on niinku, voisiko sanoa, tämän äijän varaiset äiti. Okei, pahikset. Kaunotar ja hirviö. Ei. Väärä vastaus. Haluaako painajaiset yrittää? Mitä se on? Tartsan. Tartsan. Oikein! Hyvä! Aivan oikein, se oli Tartsan. 1-2. Ja vuorossa on sanaselityksen 4. sana. Ja sen meille selittää myöskin Jenni ja Janniina. Mistä sanasta on kysymys? Ja kerran tämmönen kakkas mun kärselle. Joo. Pienet tuulitin niitä. Mä lauloin niille unilaulua. Mä en pidä niistä yleistä. Ja sitten kalat tykkää syödä niitä. Aha, painajaiset. Mato. Tarkemmin. Toukka. Mato. Mikä mato? Vois sitä hyväksyä. Lähellä on. Lähellä ootte, mutta nyt haetaan sitä just nimenomaista sanaa. Kalatkin tykkää siitä, Niin. että me vähän autetaan. Niin. Mutta Kalatkin no niin tykkää. lähellä. Ei. Haluaako pahikset yrittää? Onkimato. Oikein! Onkimato on oikein. Hyvä, okei. 1 sana jäljellä. Nyt tarkkoina. Sieltä ehtii vielä pahikset napata 1 pisteen, kun ovat oikein tarkkoina. Nyt Enni ja Niina selvittävät tätä seuraavaa sanaa. Matelia. Joo. Okei, pahikset. Käärme. Väärin, haluatteko yrittää? Sisilisko. Väärin, jatkamme. Se on jyrsiä. Niin. Se oli... Okei, painajaiset ehtii. Orava. Orava. Ei ole. Haluaako pahikset yrittää? Jänis. Ei ole, jatkamme. Ja sitten se on semmonen pieni, vähän niinku hiiri. Ja se saa... Painajaiset? Ei. Haluatteko yrittää pahikset? Gerbil. Se oli gerbiili. Monella Kiertää kuin kerviili kuumaa puu. Sitten kalat tykkää syödä niitä. Aha, paina. Kun kuivataan astioita, lautanen voi lentää lattialle.